Siinä on Fortumin energiamittari toiminnassa. Se näyttää aika jännältä, kun se on muovipussista. Mutta 0,158, koska täällä on molemmat laitteet päällä. Sitten telkkarista tulee sitä kunnon ohjelmaa. Sitten kynttilä, mutta se ei kukaan energiaa kyllä. Eikä kyllä kissakaan. Mutta sitten on lamppu. Tuossa on lamppu. Siinä on lamppu. Toi on pimahtanut. Tuollakin on pimahtanut. Siinä. Sitten tuolla ylhäällä on takalamppu. Josta nyt tonne näkyy, mutta sillä on reunalamppu päällä. Mutta joo.